alkuun, pari joulumaalia saatiin siihen ja kaveri vaihtoi veskari, ehkä pieni piristysruiske ja sitten meidän peli vähän meni sekaisin siinä puoleen väliin asti, oli aika sekavaa meidän pelaaminen, mutta sitten saatiin ne pari maalia siihen, niin sitten oli loppupeli, oli oikeastaan aika hyvän näköistä. Aika rikkonaista se oli, kyllä tuli paljon jäähyjä, mutta hyvä voitto saatiin siitä kuitenkin loppujen lopuksi. No ajoittain pelattiin hyvää kiekkoa ja sit oli vähän huolimattomuusvirheet siinä, että kiekon menetyksiä ja muutenkin tehtiin aika paljon virheitä tänään, mutta sitten kuitenkin voiton tahto oli joukkueella kova ja tietenkin kotitaika haluttiin pitää, että on kaikille vaikea paikka tulla pelaamaan, niin siinä ainakin onnistuttiin, mutta virheet oli vähän liikaa ja turhi kiekon menetyksiä. Niin ja ihan hyvä suoritus siinäkin mielessä, että siinä vaikka kaveri pääsi kahden maalin takaa jo asemasta vielä sitten ohi, niin sitten pääsitte sitten kuitenkin sitten saman tien taas johtoon ja sun kahden maalin ansiosta siinä, niin kerros vähän niistä. No ei, siinä pelattiin simppelin kautta se maalille kiekko ja ei muuta kuin äijä sinne, niin sieltä niitä maaleja tulee. Ei se sen kummallisempaa ole. Joo, se oli kyllä hyvä merkki joukkueesta, että vaikka niin kuin hyvä alun jälkeen joudutaan tappioasemaan, niin silti niin kuin kukaan ei ala painaa päätä painoksiin ja siellä sitten jengi pystyy ottaa roolia oikeassa kohtaa ja näytetään, että me ollaan henkisesti vahvoja, niin se on iso juttu tässä, ja että pystytään nousemaan tappioasemasta voittoon, niin kuin tänään tehtiin. Mites ihan ylipäätään nyt on 8 peliä kautta takana, niin minkälainen yhteenveto tästä tähän asti kaudesta? No niin kuin sanoin, niin kotona ollaan oltu kyllä tosi hyviä. Joka kerta ollaan pystytty tekemään maaleja ja tarvittaisi puolustaa tosi hyvin. Ja se on onnistunut. Vieras ollut kyllä sitten taas vähän vaikeampaa, että 3 tappioa 3 ekasta pelistä ja sitten saatiin tärkeä keskiviikkon Savonlinnasta, että voitettiin sen jatkoajan, että se vähän rentoutti jätkiä ja kuitenkin pitkä reissu ja tuo joukkueet yhteen. Että hyvä kauden aloitus ollut mun mielestä. Saadaan vielä noin pikku asiat kuntoon ja saisi pienet virheet sieltä pois, niin tästä tulee vielä huikea juttu. Sulla on tullut vähän vastuuta sen myötäkin lisää, että oot nyt sitten varakapteenina, niin minkälaista se on ollut? No se on hieno kunnia, että saa toimia kapteenistossa ja siinä on OK ja Jere hyviä kapteenit, niin se on hyvä, että pääsee ääneen tuolla kopissa ja jakaa sitä, mitä on itse joskus oppinut ja nuoremmille ja yrittää kehittyä itse ja antaa muille vinkkejä, ei se sen kummallisempaa. Niin tässä joukkuessa voit jo melkein sanoa noin, että nuoremmille. Täällä ei nyt tällä hetkellä kauheasti vanhemman ikäluokan edustajia löydy. Joo, no se on hyvä, ei enää itse tarvitse kerää kiekkoa reeneissä. Mä oon kyllä käskyttänyt pojat siihen hommiin ja pyykit pesee noin nuoremmat aamujätten jälkeen. Niin se on ihan hyvä, niin ei itse tarvitse niin paljon ahertaa täällä. Huomenna sitten peli Heinolassa, niin mites ootko pelittoja kerennyt yhtään katsoa tämän alkukauden aikana? No me pelattiin niitä vastaan 2 harkkapeliä, että on siitä tullut vähän kateltua kaveria. Ei mitään, aika fyysinen joukkue, että tykkää lässyttää ja provosoida ja repiä ja raastaa. Vähän niin kuin mekin, mutta me ollaan kyllä mun mielestä parempi joukkue ja luistellaan paremmin ja me ollaan taitavampia. Kyllä sieltä pitäisi voitto irtoa ja sitä lähdetään hakemaan.